Ajattelette, että miksi mä en oo koulussa tänään? Se johtuu siitä, koska noilla on tällä viikolla niinku exam week, eli vähän niinku koeviikko, mutta nää opiskelee niin randomisti, että opiskele koko vuoden siihen vähän niinku meillä niinku ylppärit. Niin, täällä siis koulu on ihan erilaista. Koulupuvut, meillä ei oo ilmasta niinku ruokaa, se niinku mua ärsyttää eniten. Joka aamu sun pitää niinku ite tehdä omat ruuat ja se on oikeesti ärsyttävää. Ja sit kun sä niinku, meillä on vaan niinku mikro ja sit niinku toaster, mut niinku sä et oikeesti jaksa tai tiiäks niinku, sulla ei niinku hirveesti valikoimaa, että sä et syö niinku normaalia ruokaa, mitä me esimerkiksi syön Suomessa, tiiäks niinku lounas. Mulla on yleensä kanaräppi. Se on niinku ainut mitä mä niinku syön. Ja sitten meillä on niinku semmonen niinku välipala sitä ennen. Kun syö semmosia pikkupusseja, jostain sipsejä tai riisikakkuja, keksejä. Siis tiiäks, se on ehkä eniten semmonen niinku jenkki-moment, missä mä en niinku mitä, että niinku oikeesti syötte tämmösiä. Ja niitä on niin paljon. Sitten porukka kysyy mulle, niinku, että mitä niinku snacks te syötte Suomessa. Ja mä oon silleen niinku välipalana, ehkä jotain välipalapatukoita. En mä tiedä, en mä syö mitään snacks, mutta ei niinku mitään semmoista samanlaista. Se on tosi outoa. Että mä oon niinku nyt, tiiäks, oppinut olemaan kouluruokailussa silleen niinku oikeesti, että tää on niinku hyvää. Koulupuvut. Se on myös niinku niin erilaista. Mä en oikeesti niinku, en mä tiedä. Se on tällä hetkellä siis oikeesti se on niinku helppoa, koska sun ei tarvii miettiä, mitä sä laitat kouluun. Mä tuun kyllä Suomessa varmaan vähän olen silleen. Mutta meille tuli nytten niinku sääntö. Jos kerran niinku et laita, tai sulla ei ole koulupukku, ja joku opettaja merkkaa sen, niin sit sä saat jälki-istuntoa heti. Siitä valitaan meille. Tiiäks, me ollaan niinku year 11. Ja sit siellä on jotain vitun 8-luokkalaisia, nyt menee tunteisiin, jotka on niinku wannabe roadman. Ja sit niillä on semmoset kunnon tracksuitit, jotkut feikit LV-bagit. Ja sitä en mä tiedä kuka siellä oikeesti käy, mutta mä en oo kyllä saanutkaan kertaikaista. Muutenkaan, noita ei kiinnosta koulussa yhtään, mitä mä teen siellä. Mutta siis, mitä nyt tapahtuu? Mulla on ensi viikolla vikaviikkokoulua. Meillä on Year 12 Orientation. Tehdään niinku viikko meidän ensi vuoden lukkareita, kun me ollaan niinku, vähän niinku abeja. Myös koulussa, tiiäks, niinku, ei saa käyttää puhelimia. Se on ehkä niinku ainut syy, miksi mä en ole niinku blogannut päivää niinku koulussa. Mutta meillä ei siis saa käyttää koulussa puhelimia. Ja se on niinku ihan niinku Australian niinku laki. Ne on jäät sit kiinni, niin sitten ne vie sun puhelimen sinne kanssiaan. Mä oon kerran joutunut. Mun kerran puhelimen joutui sinne. Mut se oli niinku päivän lopussa. Niin se oli niin paha. Mä laitan vielä mun hiukset ja sitten mä lähden suuntaan salille päin, niin katsotaan mitä muuta tulee. Tässä on ensi viikon jälkeen, joka tarkoittaa sitä, että mun mielestä 8 viikkoa. Joo, 8 viikkoa mun mielestä kesälomaa. Se menee tammikuun johonkin loppuun. Nyt tässä on tulossa, mä oon lähes Adelaiteen alle kuukauden päästä. Mä oon viikon siellä. Ja katsotaan mitä muita matkoja ehkä mä ehdin kesällä käymään. Mä kävin nyt salilla. Mä tein nopean yläkroppatreenin. Mä kävin kaupassa, mä ostin kukkia ja sitten oon leipomassa korvapuusteja, niin mun piti ostaa hiivaa. Tulin nyt kotiin tekee mun lounaan ja sit mä varmaan leivon. Mutta toinen asia, tai en tiedä monesko asia ei kiinnosta, on myös niinku perhekohtaista, mutta mä teen nyt mun lounasta ja se alkaa leivällä. Täällä silloin kun mä tulin aluksi me tehtiin jotain niinku lounasta ja mulle annettiin leipää paahdettuna. Mä olin vaan, taisi niinku ehkä välipala korkeintaan tai iltapala mulla kotona. Lounas. Tässä on mun lounas. Mä laitan sen tonne koneeseen vielä. Tässä kaverit on mun lounas. Sorry for my English friends, I'm not spoken any English. I'm gonna bake now, cook, I don't know, bake. I'm gonna make these Swedish good cinnamon buns. If I can do them right, they're good. Aletaan nyt leipomaan. Ja mun pitää katsoa sitä ohjetta mun puhelimesta. Joten saa nähdä mitä tästä tulee. Mä pelkään niinku. I'm using this grilling thing. Okei, mun ensimmäinen ongelma on se, että nää käyttää cup measurement
measurements, cup measurements. Ja mulla on desilitroja, joten mun pitää kääntää. Mä katsoin, niin 1 cup on 2,5 desilitraa, eli mä tarviin just sen verran. Ja tää on 1/2, joten 2 tämmöstä, niin mä saan 2,5 desilitraa. Laitan nää hiivat tänne. Ja mä annan sen nyt kohota. Mä en nyt tiedä tätä. Se näyttää vähän, mä en tiedä pitäisikö mun laittaa lisää jauhoja. Mut mä laitoin ihan hitosti enemmän. Se on kuitenkin ehkä vähän tommosta. Okei, mä oon kussut tää ihan kokonaan. Tää on ihan tämmöstä höylyskyvää. Mä tarvii apua, että pystyy takaisin Suomeen, kun kello on 6 aamulla. Voi paskat. Tää on ihan liian löysää. Siis tää meni pilalle. Mä laitan tänne vaan nyt ihan vitusti jauhoa. Mun pitäis leipoa niillä ajoilla, kun Suomi on hereillä. Tän takia mä en leipo, kattokaa mua. This is guys why I don't do any food. I'm real shit at like, well, you've seen me in food studies. I shouldn't be doing this. I don't actually know if that's even flour, what I'm putting. I am putting. Tenkää täällä ei oo kaulinta. Me käytettiin tämmöstä lasten. And Gia's also here. Yes, please. Plus mun housut on ihan vitun jauhossa. Ja siis näin näyttää niin pahalta. Katsokaa. Niin se josta vitsin sokerijuttua. Siinä on ehkä vähän epämuodostuneita. Next up, I'm doing dinner. Perunamuusia ja sitten kanaa. Mutta joo. But don't ask what flavour. No, why is it so Crunchy. No, the thing inside tastes kind of weird. Like They're all golden. I'm gonna put that in there. What's? Look at this. Hey, that's holding on. What is that? What is this? This is not too good. I don't think it is. It's like a berry. Salted licorice or something like that. I That's swear. Bangkok. That is Bangka, yeah. That's Bangka, yeah. The famous. Oh, okay. Yeah. Binky rejected this one. I don't think that's gonna be good. This is the next one. In there. That's not an olive, that's a cherry. Kiwi. Yeah, I don't think I like this like at all. I think it's like maybe the thing inside tastes like weird kind of. Yeah, Binky's stop. Disappointing. I'm actually quite disappointed. On nyt 8 ja noi lapset rupeaa menee kohta nukkumaan. Vähän miltä mun päivä näyttää nyt ainakin kun ei ole kouluun. Ja kohta alkaa kesäloma, niin näitä tulee varmaan lisää tälleen day in the life. Mitä mä... Shit, mä rikoin tän kynän. Kuitenkin, kun katsoit tän videon ja katsotaan milloin tulee uusi video. Mä en oikein tiedä, pitää vähän kattoo. Tääkin tuli hirveen puskasta tää video. Mutta joo. Hei hei. Itse asiassa ennen kuin mä menen nukkumaan, mä unohdin. Mulla oli eilen kirje. Moikku! Ihan oliks täällä on vitsejä? Confident boost. Okei, näitä me tarvitaan. Oh my god! Okei. Oh my god. Sitä on laitanut vitsejä. Paska sellainen. Oikeesti joka kerta kun mä luen näitä kirjeitä, niin mä vaan niinku... Oikeesti mua niinku ruvee itkeä. Ja mä aion todellakin säästää jokaisen kirjeen. Niin sitten mä voin muistella niitä ja olla silleen, kuinka ihania kavereita mulla on. Se bye bye! Bye bye. Bye bye!